mulla on ollut ilo jutella useammankin yrittäjän kanssa ja musta niin kuin fiilinki on hyvä ja tälle on selvästi tarvetta. Jos mä nostan yhden selkeästi ylitse muiden terveisen, niin se on se, että halutaan enemmän PK-yrityspainotteisuutta. Että se meidän pitää mielessä, että PK-yritykset ihan sieltä niin kuin tavallaan maakuntatasolta, kun ne ensimmäisen kerran rupeaa miettimään kansainvälistymistä, millä tavalla voidaan kannustaa ja auttaa, ja sitten kun mennään siihen kansainvälistymiseen eri vaiheisiin. No se on tämän työn parhaita puolia, että mennään yritysten kanssa maailmalle, tapaa, kuulee heidän terveisiä, ja välittää sitä viestiä. Ja sitten siellä on tosi hienoa, että siellä syntyy aina semmoinen Team Finland-henki. Eli se porukka pitää siellä tosi hyvin yhtä ja auttaa toisiaan. Eli siellä on ilo olla mukana. No tämän koko ydinajatus on se, että entistä paremmin pelattaisiin niin kuin joukkueena yhteen ja suomalaisten ja suomalaisten yritysten etu mielessä. Et musta tämä päivä osoittaa sen, että henki ja fiilis on tosi hyvä ja tästä on hyvä mennä eteenpäin.